niin, sen jälkeen tsekataan vielä a cappella. Aloittakaa. Hei, pitäisikö tähän niin, että Ironinen aloittaa? Okei, no. Se on päässyt helpommalla tänään. Se on tullut tuolta jostain. Joo, Rölli joutuu ottaa 4 battleema 6, okei. Voimme aloittaa. Alrighty, yeah! Meikäläinen vastaa jotain kettomassa, jonka mielestä karkan jo jotain kettopaskaa. Meikäläinen on ainakin uskollinen juurille, tää jollekin lähinnä rekordsi uniikin kuulille. Kyllä sä tiedät, ainakin näyttää sun suusille, et sinne on mennyt sisään jotain vitun kuumikien. Rähinä, jäpä lähinnä sähintää. Kyllä sä tiedät, sun pitää himo täältä nyt lähettää. Mä näin kun väkkäri, se oli jo kädettä. Jos me puhutaan meidän tasosta, niin sä et tommo vittu lähelkään. Tippuu heti, mitä vittu lavalla on Aren pikkuveli. Mutta kaikki kaveritki saletisti, kun mä voitan, niin meikä mistään valetiksi. Se vittu kahden hitosti, kun Aren pikkuveli vittu suoki on isompi. Vittu että tää jävä on kyllä ruma. Käynyt tän niin monesti jo alkaa kaljuutumaan. Kuka vikaa siitä livenä? Todellakin hirveä imellä, ei jaksa sun nimeä. Edes vittu kuunnella sut aina täällä servataan. Sit vajat sun nimeä ja tuut vaan uusiks lavalle hengaamaan. Ei pysty tollasta oikein katella. Ala madella sun täällä saletistit tapetaan. Takellaan vittu vaan tuu täältä tippumaan. Miks tulis tossa listumaan? Me vittu tonne istumaan. Ihan vittuista, eikä visti pelle. Jou, meidän jävä eikä tyyli oo ees leski. Et se on helmeen, mitä massa heittää. Ja se on ihan selvä, että tää jävä ei kyllä pysty viemään meikään. Yo, skippity way now. No jäpä voisit alkaa tätä leikkiä jo kuvata. Kajoin tullut kisa, kun kuljet meitsi on mukana. Tää tuli kun se ei osannut varo etukäteen. Ettu näkee, ettu häpe, meikäläinen heittää pätevää. Edelleenkin tervetuloa mukaan tytöt kädettä. Mä haluun teidät mukaan saman speechiin lähettää. Toi tarttuu mun limusiini. Mitä vittua mä maksan toisen limusiini? Et sä pysty vetää mun volkin kotiin poika. Sun takia mulla on homokopioita. Puoleen pakotan, et sä osaa mitään muuta vittu puhuu kajossa. Sut mä täältä karkotan, vituttaa kyllä varmaan olla aina kajon varjossa. Jäbä apua tarvii, lisäks Turusta oli vielä kajo sekä altis. Jou, mutta on se ihan söpöä. Nalle karhumainen pieni mies tulee ja sit kivasti maahan pömpöttää. Se menee juuri niin, massa on niin kuulisiin, se pääsee vittu uutisiin. Rimma aina smoothisti, tekee susta muusia bitch. Et sä osaa räppää edes kuulisti. Se on aivan selkeetä selvästi, kerjäsit nenäsi ja nyt sä oot vittu selkääsi. Et oo himossa hyvät läpä kyllä heittääsi, sä pääteen jälkeen pöllii sun kenkäsi. Mä haluan tässä vaiheessa kysyä, että kuka on sitä mieltä, että Ironinen pitäisi päästä jatkoon, tai siis voittaa koko pasta. Mitäs Kiettomaa sanoo? Ota tähän väliin. Sasu, vittu sulla on hyvä perse. Kumpi aloittaa? Ekaa kerta mitallisia, on pakko käyttää tilaisuutta. Okei. Kiettomaa saa aloittaa vielä. Miksi sä luulit, että mä otin 2 kortsun messiin? Avat biisa a cappella. Ai mä haluun. Kiettomassa aloittaa, no katotaan. Tätä jäbää naamaan ladotaan ja hakataan se vittu haloilla. Massa pistää tän räppärin muusiksi. Siisti pipotyyli, oot sä nykyään jo muslimi? Niistä tiedä mistään mitään. Vittu hitti profeetta, me takas Lähi-Itään. Paitsi sä et oo mikään profeetta. Massa alku muuhan meni tappaa lavan saletisti 1000 emsiin. Sä jäät jälkeen täällä, sun tyyli ei oo järkevää, sut vittu täältä päästetään. Kun sä meet tuolla sua vältellään, jätkä vaan ärsyttää, paska räppäri, vittu väsykkä. Kettomassa syö sut mässynä, sit on vittu ähkyisi, sua läksyttää, tee sun läksyjäs, se on käskyttä. Sun mutsiskin räksyttää, tuu jo kotiisi, sun perään soitaan kohta poliisit. Ai maankajo var... Kettomaassa Lesboo paskaa Lesboo. Alright, jos meitä saa vetää, kiitos. Ai maankajo varjos, sä tuut itse huomaa. Kato DVD, mä voitin sen jo viime vuonna. Kyllä sä tiedät, Ketto, eikö se pitäis olla leimi? Kaikki mukaan
sanokaa nyt hei bye bye baby. Baby goodbye, kyllä sä tiedät jos sä soitat, mulla alkaa puhelin tuuttailla. Kyllä sä tiedät vittu mikä penskaa, eikä speaking English on rappaa po svenska. Mä hakkaa mikkiä kun hakkaa terskaa. Tää on eka yleensä kun puhua noin paljon. Ei mitään, kiitos opesiasta, imekää paskaa puhua ja kaikki muut. Vellomo, me tehtiin se! Vellomo, what the fuck is up? Jos nää kaikki Masan kavereet, niin Masalla on ainakin vitusti kavereet. Ja pojat terkkui Turku osku Miika, bla bla bla. No niin, viimeiset aplodit, eikö oo hauskat battlet, mitä vittua? Aplodit! Mä annan Pyhimykselle mikrofonin, hän voi tuomariston edustajana kertoa, että miten tässä nyt kävi, vaikka ei tässä varmaan mitään selitettävää ole. Ei mun tarvi mitään kertoa, mä haluan vaan, että te pidätte ääntä tälle jäbälle, joka oli vaan tänään se jäbä, joka räppäs koko ajan hyvin. Se räppäs vaan niin, että se olisi voinut kirjoittaa ne, mutta ei, kyllä sen huomaa, että ei se ole kirjoitettu. Flow on vitu kova, oikeesti. Tuo vitu, mä en osaa mitään muuta kuin hehkuttaa. Jäbä oli